No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ollaan tämmöisessä paikassa. Kyykosken viehekalastusalue. Ja tossa oli saalispäiväkirjas vähän merkintöjä, että siellä kirpeliä saattaisi olla, niin lähdetään kokeilemaan, saadaanko mitään ylös. No sittenhän me aloitetaan, ne jarru pitää katsoa. Tässä videossa kalastaa kirjolohta useammassa eri paikassa ja lähdetään liikkeelle tuolta Kyykoskelta. Tuolla tulee käytyä 2-3 kertaa kesässä ja tämä on ensimmäiset reissut, mitä sinne heitin. Vesi oli ehkä aavistuksen alhaalla, niin kuin tietysti nyt keväällä vähän joka paikassa on ollut ja kamerakulmakaan nyt ei taas ole ihan optimi, mutta katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Siinä pomppasi äsken iso kala. Siinä sitten vaihtelin paikkoja ja kyllä siinä pintakäyntein näky ja mä olin semmoisen varmaan 3-4 tuntia siinä heittelemässä mutta ei tärppiä tällä kertaa ja jää jotain hampaakoloa sitten seuraavaa kertaa varten. No sitten siirrytäänkin Puolakan koskelle ja täällä tulee käytyä aika useasti kalassa. Tähän on helppo tulla ja yleensä on ihan hyvin kalaa liikenteessä, niin täällä on kiva käydä. Tässä on nyt materiaalia useammasta eri reissusta tonne Puolakan koskelle ja tarvii aina tietysti muistaa rajoitukset niin saaliin osalta kuin muutkin rajoitukset, niin niitten mukaan on mentävä. Nyt on kalakin. Haavio siinä. Ketä on kun tulee? Kirjohan se on. No sieltä, jes. No ei mikään jätti, mutta kirjolohi. Tarvis vissi alkaa kattelee vähän uutta siimaa tuohon koneonkeen, kun alkaa toi siima kohta käymään vähän vähiä tossa Puolalla ja toikin on jo joku sen vuotta vanhaa siimaa, niin ei tekisi yhtään pahaa vaihtaa sitten loputkin pois. Sieltä. Op.
Siellä. Äskeinen nyt ei ehkä ollut ihan kaunein kalan haavitseminen, mutta pääasia, että kala saatiin haaviin ja otettua mukaan kotiin evääksi. We have a fish on. No sieltä. Lähti irtikin just. Monen reilu kilon pötikkä se varmaan on. About. Ja milläs muulla kuin Mutu Leech. Tää on ollut toimiva väri. Kala kiinni, mutta tuntuu aika pienellä. Pieni kuin mikä. Sitten tuli käytyä vielä tuolla Paaskoskella ja kattelin saalispäiväkirjaa tuolta netistä, että sieltä oli kirjolohja jo noussut, niin ajattelin, että käyn siellä. Mutta valitettavasti en saanut kalaa sieltä ylös ja vesitilanne sielläkin vähän haastava. Kiitos, että katsoit tämän videon ja palataan seuraavan videon merkeissä.